Juu, heippati ralla. Tänään tehdään uusi drone-video. Lähden töistä tuosta kohta kotia ja menen tuonne Harjun suuntaan. Ajattelin, että siellä kuvaan päivän videota. Talviset olosuhteet on kaikin puolin. Niin, tehdään tämmönen talvinen video. Eli siis Harjulle. Moi moi. Harjulla täällä näin. Talvi vielä vähän jatkuu. Huomenna taitaa olla plussalla reilusti, niin on viimeinen hetki kuvata lunta tässä vaiheessa. Hallittaa läheltä. Mennään eteenpäin. Nyt se tää sivulta kuvata. Tuolla Harju näkyy ihan nätisti. Tuolla. Ei se Jyväskylän kaupunki tuolla toisella suunnalla. Miltä näyttää kameran kuvassa sitten tämä materiaali ja tuleeko ääni kuinka hyvin. Pitää pyörähtää siinä Harjua näköjään. Mites näkyy myös samalla. Laitetaan yhden kiepsautuksen tuossa heittää. Katsotaan miten mahtaa käydä. Niin. Tällaisia maisemia täällä Harjulta kuitenkin. Tietenkin on Harjun kenttää taustalla. Ei taida ihan näkyä, sen verran aita pois hyvin korkeeta. Selvä. Vähän lennätyksiä tuli tehtyä tuo mikrofoni tästä puhelimesta, niin ainakin nyt on lähellä. Välillä on ollut housun taskussa, niin ihan hyvin se on siitäkin kyllä äänen ottanut, mutta nyt on tikki kädessä. Tässä Harjulla erilaisia kuvauksia tehnyt. Lunta vielä maassa, niin ajattelin tulla tähän tekemään vähän videota. Tuossa 10 minuuttia on lentoaikaa tuossa Hover Airista, että kokeilen, saanko minkälaista tästä, kun puhun sille ja kameralle, että minkälaista matskua tulee tämän päivä sitten materiaalista. Tuolla oli Jyväskylän kaupunki tuolla taustalla tosiaan. Yksi lento ottaa. Puhutaan mikrofonille. Onko vielä virtaa paljon jäljellä? Tässä tuo hover, eli se lentää tuossa pysyy paikoillaan edellä. Katsotaan. Jees, talvista olosuhteista. Piti saada vielä vähän videota kuvattua. Tulin tänne Harjulle työpäivän jälkeen. Harjun kenttä näkyy taustalla. Kalevan kisat taitaa olla ensi kesänä siinä. 2018 oli edellisen kerran. Muuten niin kuin näkyy, niin lumiset olosuhteet on täällä Harjulla. Kattokin loppuu kohta hoverissa, mutta tää on tehty. Mukavan videon kuitenkin toivottavasti. Siihen vaan kämmenen laskeutuu. Laittaa kämmenen tuohon, niin tosiaan näin mukavasti toimii tää hoverin drone. Nyt 2,7K tarkkuusta kuvasin tällä kertaa, eli vähän tarkempaa. Se oli vähän ongelma, että se ääni ei tullut. Tai siis tallentuu, mutta sitten kun menin videoeditorilla tekemään, niin se ei jotenkin tunnistunut sitä, niin piti puhelimeen tällä sovelluksella tehdä se edellinen video. Kyllä se ihan niin kuin tarkkaa tuli ja semmoinen YouCut-niminen sovellus, niin ihan hyvin teki homman, mutta se ei jotenkin tunnistanut alun perin sitä ääntä. Tämmöiset lätinät täältä Jyväskylän keskustan Harjun tuntumasta, tosiaan lumisista olosuhteista ja
Huomenna pitäisi alkaa reilusti sulamaan. Tässä on plussakeliä jo tällä hetkellä. Niin ihan kevättä kohti mennään nyt oikeesti sitten, kun taas rupeaa sulamaan ja näin poispäin. Lumi. Muuten niin ei muuta kuin videon tekoon, tästä kotia vaan pääsee jossain vaiheessa. Morjesta. Vielä ihan nopeasti muutama ajatus tästä Hover X1:stä. Mä keksin sen, että kun tässä kun valitsee sen, minkä ohjelman laittaa, niin pitää nappia pohjassa, niin se vaihtaa sen. Standard. Elikkä sidetrack. Continue snapshot. Close ja dolly track, eli tässä samassa kohdassa on niinku vähän eri ominaisuuksia vielä. Standard. Ei tarvi puhelimen kautta välttämättä näitä kaikkia säätöjä tehdä. Ilmeisesti niitä etäisyyksiäkin pystyisi määrittelemään, kuinka kauas se menee tai muuta. Muuta vastaavia ihan tästäkin, mutta muuten tämä puhelin on kyllä ihan hyödyllinen, varsinkin se mikrofoni tässä ottaa mikki. Niin tätä kautta ja tosiaan häivittää tästä sitten sen propellien äänen jollakin keinolla. En osaa sanoa tarkemmin millä systeemillä, mutta tällaisia vielä lisää huomioita tähän, että muuten tässä kotia vaan ja videon tekoa sitten.